Portsmouth sijaitsee niemen kärjessä Etelä-Englannissa noin 100 kilometrin päässä Lontoosta. Tästä 200 000 asukkaan yliopistokaupungista löytyy jokaiselle jotakin. Kaupunkikuvaa leimaavat lukuisat puistot, viktoriaaniset huvilat, viihtyiset ravintolat, baarit ja kahvilat sekä mitä erilaisimmat putiikit. Lisäksi kaupunki tekee vierailijan vaikutuksen laajalla viihde- ja kulttuuritarjonnallaan. Arvostettu kielikoulumme sijaitsee aivan kaupungin keskustassa ja upealle satamapromenaadillekin on matkaa vain noin 10 minuuttia. 7-kerroksisen koulun valoisat ja modernit luokat takaavat ihanteellisen oppimisympäristön. Perinteisten englannin kurssien lisäksi tarjonnasta löytyy erilaisia talousenglannin kursseja. Koulumme soveltuu siten erityisen hyvin myös työelämässä englantia tarvitseville. Koululla on oma kahvila, jonne voi kipaista tauoilla tai opetuksen jälkeen. Kirjasto ja itseopiskelukeskus mahdollistavat puolestaan tehokkaan itsenäisen opiskelun. Lisäksi koululla on multimedialuokka, VLAN ja tilava oleskeluhuone, jossa on helppo tutustua muihin kurssilaisiin. Tarkasti valitut isäntäperheemme ottavat sydämellisesti vastaan kielikoulumme eri puolilta maailmaa saapuvat kurssilaiset ja tarjoavat ihanteellisen tilaisuuden syventää englannin kielitaitoa. Koulu järjestää runsaasti vapaa-ajan ohjelmaa, kuten kaupunkikierroksia, urheiluaktiviteetteja rannalla, karaokea, leffailtoja sekä illanviettoja ravintoloissa ja pubeissa. Viikonloppuisin tehdään retkiä esimerkiksi Lontooseen tai Brightoniin. Heräsikö kiinnostuksesi? Miksi et aloittaisi oman kielimatkasi suunnittelua kanssamme vaikka jo tänään?